Hei vaan kaikille, tervetuloa vain hyviä uutisia Kvanttive. Tänään on torstai 7.8.2025 ja tällä kertaa ollaan täällä Tampereella. Ja niin kuin kuvasta näkyy, niin me ollaan tässä järjestetty tuollaista Q-meetia Tampereelle huomiseksi perjantaiksi 8.8. kello 18 hotelli Roosendalin rannassa. Sinne pääsee autolla tosi hyvin ja lähelle ja siellä on ilmaiset parkkipaikat. Tai vaihtoehtoisesti bussilla numero 10 Keskustorilta. Se on joku 10 minuutin reissu. Bussista jää siihen pysäkille, niin. Mä voin katsoa, että kuuluuko täällä äänet. Ne varmaan kuuluu. Niin tuossa näkyy kuvasta niin toi tenniskentän kyltti. Siitä alas kohti rantaa. Ja tuossa näkyy se ilmainen rajaton parkkipaikka. Sitten siellä on pukukoppeja erilaisia. Siinä on 3 eri rantaa. Tämä on tyyli Hinvaranta. Nyt otin tämän kuvan tähän, kun siinä näkyy tuo penkit ja pöytä ja siellä on pukukopit auki 247 ja voidaan siellä sitten kokoontua ja grillailla ja näin päin pois. Ja niin kuin Ane ja Mikko laittoi tuohon ilmoitukseen, että Beatsin hiljetessä voidaan katsoa mihin suuntaan illaksi. Ja mukana Q-meetissä on ainakin Bono, minä ja Vapan veljekset. Sinne on muutama muu jo ilmoittautunut. Tervetuloa sinne. Joo, ja sitten näihin hyviin uutisiin. Niin, tässä nyt ensin että mitä siitä on aikaa tuosta mun edellisestä lähetyksestä, tässä on tapahtunut ihan valtava määrä kaiken näköisiä, mutta siis ihan mahtavia uutisia. Niin kuin mä oon sanonut tässä jo pitemmän aikaa ja tosi moneen kertaan, että eletään historiallisia aikoja. Tätä ei ole koskaan ennen maailman historiassa tapahtunut, että pahikset sais näin kyytiä. Että hyvikset on ottanut sen homman nyt haltuunsa ja niin kuin Jeesuskin sanoi silloin aikanaan, että tämä tyyliin, että tämä planeetta kuuluu saatanalle ja saatana on tuomittu ja nyt on niin nähtävissä, että nämä jotkut kutsuu satanisteiksi, ne voi olla vaan muuten vaan niin kuin se globalisti sekopäitä, mielenvikaisia, jotka ei paljon tavallisesta pulliaisesta välitä, niin ne on nyt ihan selvästi hävinnyt tämän taistelun ja eletään niin kuin semmoisia tapahtumia tässä. Ei tarkoita sitä, etteikö tässä vielä kaiken näköistä jännää voisi tapahtua, mutta ehdottomasti ei olla enää kaukana siitä, että saadaan nämä isoimmat paiset sieltä pois keppostelemasta ja mennään kohti näitä uusia järjestelmiä, uusia terveysjärjestelmiä, joista Kennedykin on jo puhunut ja nämä monet suomalaiset lääkärit ja sairaanhoitajat on puhunut. Ja koulujärjestelmiä, sieltä nämä
tämmöinen sopimaton materiaali pois kouluista, saadaan opettajat ymmärtämään tätä ilmastonmuutoshuijausta, sitä virallista narratiivia ja monia muita teemoja. Tietysti tämä Pride-sekoilu, joka on aivan järjetöntä. Mutta monessa näissä tämmöisissä narratiiveissa, niissä on vaan kyse siitä, että hajota ja hallitse, eli saadaan ihmiset taisteleen keskenään sen sijaan, että keskityttäisiin näiden pahisten pahisten jahtamiseen ja paljastamiseen ja näin päin pois. Mutta tosi moni niin kuin on jo havahtunut tähän, siis iso osa porukasta. Mä tässä just eilen tuosta Tampereen keskustasta kävelin ja siis kaikki ihmiset, puhuin muutaman ihmisen kanssa siinä. Yhdessä ostarissa oli tällainen Hesari kautta Aamulehti-kauppias. Ja kyllä siinä porukkaa meni ohi, mutta mä sitten kanssa jäin juttelemaan siihen. Mä muistan, millä mä sen avasin sen keskustelun. Ilmeisesti tyypillisesti, että tässä kauppaa sitten näitä valeuutisia. Onko mennyt hyvin kaupaksi? Ja siitä lähti se keskustelu. Tosi mukava tyyppi. Kuunteli siinä ja keskusteltiin, kommentoi ja kysymyksiä. Mä 20 minuuttia varmaan sen kanssa juttelin siinä. Ja välillä sanoin aina, että jos sä haluat, että mä tästä jatkan matkaani, niin sano vaan. Mutta ei se sanottiin, että ei hänen mitään isompaa tässä nyt ole. Ja juteltiin siinä tosiaan tosi pitkään. Ja sitten nämä muut ihmiset, että lentokoneessa vieressä istui tämmöinen parikymppinen tyttö ja heitin siinä alkukommenttina, että oot sitten kotiin menossa vai? Ja sanoin, että joo, että olin tässä Lontoossa ja vähän kavereita tapaamassa ja näin päin pois. Ja siitä keskusteltiin ja mä sitten näitä omia mielipiteitäni tästä tilanteesta niin kun hänelle sitten esitin ja sanoin, että hän oli samaa mieltä että joo, että kyllä tässä jänniä asioita tapahtuu ja ihan selvästi ihmiset on niin kuin heräämässä ja tämä tyttö oli kans niin kuin todella hereillä jo. Ja sitten junassa Helsinki-Tampere, niin sama juttu. Istuin siinä vähän aikaa rautatieasemalla Helsingissä. Siinä oli tämmöinen nainen, niin sama juttu. Keskusteltiin siinä ja keskusteltiin näistä asioista ja hän oli kans niin kuin aika pitkälti samaa mieltä mun kanssa. Ja kuuntelin ja sitten tuli juna ja erottiin siinä ja sitten menin junaan. Paikalippu, niin istuin. Siinä oli nainen vieressä, tai siis nainen oli istumassa siinä jo mun paikan vieressä. Menin paikalle ja ruvettiin siinä keskustelemaan, niin saksalainen opettaja, joka kans oli aika hyvin perillä jo näistä asioista ja keskusteltiin siinä kanssa niin kuin tosi pitkään hänen kanssaan. Ja siis ihan järjestäen on ihmiset niin kiinnostuneita käymään näitä keskusteluita eri asteissa, niin kuin eri heräämisasteissa tietysti on, että moni ei ole kerinyt näihin erilaisiin teemoihin, niin kuin rahajärjestelmät ja terveysjärjestelmät ja salaseurat ja tällaiset perehtyy, mutta halu on tietysti kova ja ollaan avoimia erilaisille mielipiteille. Et niin kun on aivan selvä suuri herääminen on käynnissä. Mä en ole 3 vuoteen, sitä olen tässä sanonut, että lokakuusta 2022 sen jälkeen en ole törmännyt yhteenkään ihmiseen, joka ei olisi halunnut
näistä asioista mun kanssa keskustella. Et sitä ennen oli niin kuin monta kertaa, että jo ei aikaa, että nämä on salaliittoteorioita ja tällaista, että höpö. Siis usein törmäsin tällaisiin ihmisiin. Mä oon tällainen, mä tykkään keskustella kaikkien kanssa. Niin tosiaan nyt en 3 vuoteen törmännyt yhteenkään tällaiseen ihmiseen. Että kaikki haluaa niin kuin keskustella näistä asioista ja kuulla näitä mun selityksiä näille eri tapahtumille ja näin päin pois. Joo. Sellaista, niin mitäs näistä maailman tapahtumista, niin Ukraina juttu on aika lailla varmaan taputeltu. NATO-huijaus on paljastunut tosi monelle. Siellä joku Iltaroskakin, tai siis jompikumpi näistä Iltaroskista Suomessa uutisoi siitä, tai siis otsikolla, että NATO on tullut tiensä päähän, mikä sen Naton pommon nimi nyt on sitten. Hän oli tällaista vähän sanonut, että NATO on suurissa ongelmissa ja suuren muutoksen edessä nyt. Ja onhan tämä ollut tiedossa, että NATO on ajettu alas tässä monta vuotta. Ja paperitiikeri, joo. Se Ukrainasta sitten, mitäs tässä on vielä, niin se Iranin kähinät, se on varmaan kanssa jo aika hyvin taputeltu. Mitä siellä Yhdysvalloissa on tämä rahajärjestelmä, eli FEDI. FEDI on yksityinen yritys, niin kuin tässä moni valtaosa porukasta varmaan jo tietää. Se ei ole mikään liittovaltion eikä valtion virasto eikä tällainen toimija, vaan se on yksityinen yritys ja se on sitä ollut reilut 100 vuotta jo. Ja sitä ollaan kanssa tässä, tai siis tavoitteena on ajaa se alas. Kuukin siitä kirjoitti, että FEDI, kulta tulee lopettaa sen FEDin. Mutta siinä on ilmeisesti ollut nyt niin kuin jonkinnäköisiä haasteita sen takia, että tosiaan Trumpilla ei ole ilmeisesti nyt oikeutta tätä Fedin johtaja erottaa, koska se on yksityinen yritys, niin se joudutaan tekemään vähän eri tyylillä. Joo, mutta ei se mitään. Mennään noihin uutisiin, mitä mulla on tuo kanavalla. Laitan tästä jakoon. Toivotaan, että tämä on nyt oikea. Ei ollut. Tässä tulee tuo applicationit, niin tulee. No, nyt mä unohdin kumpi se nyt oli sitten. Tuo ensimmäinen. Joo. Tässä on kaksi ikkunaa, mistä valkata ja niissä on ihan sama nimi, niin. Mutta ei se mitään. Siinä on näkyy näitä mun uutisiani. Noi kuvat me käytiin läpi. Sitten on tästä Venäjä niin kuin Trumpin Venäjä-skandaalista, että Trump olisi Putin kanssa juoninut itsensä presidentiksi ja niin päin pois. Ja sehän on niin kuin lyhyesti se tarina se, että kun Trumpista tuli presidentti, niin ne tajusi, että joo, Hillary hävisi nyt ja nyt on jotain tehtävä, niin tyyliin Obama sitten järjesti, tämä on mun versio tästä aiheesta, ettei tarvitse ottaa ihan kirjaimellisesti, mutta tyyliin Obama sitten järjesti tällaisen tapaamisen siellä näiden eri tiedustelupomojen kanssa ja ketä siellä sitten olikin, niin he tiedustelupomot sitten antoi tämän oman raporttinsa, jossa selvästi sanottiin, että
Trumpilla ei ollut mitään, tai siis sanotaan, että Putinilla ei ollut mitään osuutta tämän Trumpin voiton kanssa. Vähän niin kuin se oli päinvastoin, että Venäjä olikin halunnut Hillarysta presidentin ja tukenut niin kuin demokraatteja. Mutta tietysti Obama ei sitten tästä raportista tykännyt, niin siellä sitten he kyhäsivät tällaisen aivan päinvastaisen tyylin raportin tai niin kuin suunnitelman, jossa sitten tarkoituksena oli linkittää toi Trumpi tähän Putiniin ja saada sitten nämä eri viranomaisille niin kuin oikeudet salakuunnella kaikkea Trumpin kommunikointia ja sehän joutui sitten muuttaa sieltä Trump Plazasta pois, koska paljastui, että siellä oli salakuuntelulaitteet ja näin päin pois. Sitten se muutti muistaakseni sitten sinne Mar-a-Lagoon. Mutta kumminkin se on nyt, siitä on nyt ihan selvät todisteet, että se oli vaan tällainen pahisten suunnitelma niin kuin Trumpin häiritsemiseksi, Trumpin ensimmäisen presidenttikauden niin kuin sabotoimiseksi. Et sillä sekä pidettiin Trumpi kiireisenä näiden tällaisten valheellisten tarinoiden niin kuin kanssa, että niihin he joutuivat niihin vastailemaan ja kommentoimaan ja näin päin pois. Ja sitten saatiin kansa kanssa kuvitteleen, että Trump on pahis ja sillain niin kuin vastustaa tyyliin kaikkea, mitä Trump sitten teki ja päätti, tai se hallinto. Mutta kumminkin se on nyt sitten jo paljastunut ja tässä videolla tämä DNIn johtaja Tulsi Gabbard tuossa Foxin haastattelussa kertoo vähän tästä aiheesta, että kuinka heillä on näitä todistajia, pitkä jono sisäpiiriläisiä, jotka haluaa kertoa tämän totuuden siitä Spygate-skandaalista. Vakoilukandaalin nimellä se kai menee, eli Trumpia vakoiltiin laittomasti tällaisilla väärennetyillä dokumenteilla ja niin päin pois. Mutta se on sieltä nyt tulossa kovaa vauhtia ulos ja sitä on jo paljastettu ja ihmiset herää nyt siihen ja sitten varmaan siitä seuraa sitten, että ruvetaan näitä siitä vastuussa olevia, eli siis Obamaa, Clintoneita ja niin päin pois. Sitten kuulusteleen ja syyttään ja tuomitseen. Että semmoisia tässä nyt on odotettavissa, että ei pitäisi mennä enää kauaa, kun tämä iso vaihde lyödään päälle ja isot kalat alkaa siellä olla kuivilla. Ja sitten on Bioclandestine on tässä kommentoinut tuota Mar-a-Lagon ratsiaa, että kuinka se on nyt osoittautunut sitten semmoiseksi vähän niin kuin Trojan hevoseksi meille, semmoiseksi siunaukseksi, koska kun he kävi Trumpin kimppuun kaikkien näiden keinojen kanssa, niin silloinhan kansa niin kuin huomasi, niin kuin ymmärsi, että joo, viranomaiset voi tällaista tehdä ja käydä entisten presidenttien kimppuun ja näin päin pois. Eli nyt siellä keskivertokansalainen on sitä mieltä, että entisiä presidenttejä voi syyttää rikoksista eli siellä ollaan nyt valmiita jo hyväksyyn sitten se, että Obamaa ja Clintoneita syytetään ja että he joutuu sitten vastaan niistä tekosistaan. Sehän tässä on ollut niin kuin yksi noiden hyvisten tavoitteista, että saadaan kansa ymmärtämään ja hyväksyyn
tämän Trumpin hallinnon nämä toimet näiden asioiden paljastamiseksi ja syyllisten niin kuin saattamiseksi oikeuden eteen. Ja sitten tässä on hyvä uutinen Putinia koskien. Trump ilmeisesti tapaa hänet tässä muutaman päivän päästä, ja se ilmeisesti ainakin bioklandestinin mielestä tarkoittaa sitä, että siellä on nyt kaikki osapuolet valmiita tämän sodan lopettamiseksi. Ja hänen mielestään, bioklandestinin mielestä, jopa Zelenski saattaa olla siellä mukana näissä neuvotteluissa. Ollaan lähellä rauhaa. HBC valeuutislafka Yhdysvalloissa, mutta iso sellainen kumminkin, uutisoi, että Ghislaine Maxwell on kertonut oikeusministeriölle, että Trump ei ole koskaan hänen tietääkseen, niin sillä ei ollut mitään tekemistä näiden laittomuuksien ja tällaisten kamaluuksien kanssa, mitä siellä Epstein-saarella on tapahtunut ja lentokoneissa ja näin päin pois. Että anteeksi, tämä Trumpin niin kuin tausta on puhdas. Sitten mä laitoin tuosta kullan ja hoeen niin kuin hintaan liittyen. Nehän on ollut ihan valtaassa nousussa tässä viime vuosina. Mä oon siitä jakanut uutisia. Mä en tosiaan sitä ollut ottanut huomioon, vaikka mä tämän tiesin tai olin kuullut, että Suomessa hopeessa on se alvi. Ja sehän tietysti tarkoittaa sitä, että Suomessa on HP kalliimpaa kuin monessa muussa maassa, esimerkiksi Norjassa. Tuohon laitoin vähän niitä hintoja. Niin, että yhden uussin kengurukolikko, HP-kolikko Norjassa maksaa tällä hetkellä noin 36 €, kun se Suomessa vastaava kolikko on 51 €. Että siinä on iso hintaero. Joo, täällä Bono mun avustajana niin antoi mulle näytille tällaisen kolikon, että näitä moni suosittelee nyt tällä hetkellä ostettavaksi. Ja oliko sulla Bono jotain tähän aiheeseen kommentoitavaa? Ei aika kattavastihan se on heti. Joo. Mutta jos niitä enemmän meinaa ostaa, niin moni on niitä, mä en nyt tiedä kuinka laillista se toiminta on, että niitä ostaa muista maista. Ilmeisesti niitä saa tuoda. Saa ihan vapaasti, ainakin EU-maista, että ei mitään esteitä. Mä ostin noita Saksasta. Joo. Eli sitten varmaan se järkevä vaihtoehto on eikö netin kautta voi ostaa kanssa? Joo. Netin kautta ostaa, niin siinä säästää pitkän pennin. Ja tietysti nämä tällaiset sijoitusneuvot, niin pitää ymmärtää se, että omalla vastuulla laitetaan rahaa. Tämä on tämmöistä arvopeliä ja niin vähän niin kuin vedonlyöntiä, että kukaanhan ei sitä tiedä, että mihin se hinta tulee sitten tässä niin sanotusti päätyyn, että sehän voi laskea sinne käytännössä niin kuin ollaan, tai se voi nousta käytännössä pilviin, että nämä on tällaisia, mutta näyttää siltä, että se valtava kasvu, niin hinnan nousu jatkuu tässä vielä. Että se on niin ollut manipuloitu tässä todella pitkään, että se hinta on pidetty keinotekoisesti siellä alhaalla, ilmeisesti siitäkin syystä, että ollaan teollisuudelle saatu sitä halpaa hopeata, koska teollisuus käyttää tietokoneissa, tämä Military Industrial Complex käyttää näiden eri ajoneuvojen ja laitteiden, dronien valmistamisessa, että sitä käytetään niin valtavat määrät teollisuudessa, että jos se hinta olisi siellä, missä sen kuuluisi olla, niin monet näistä tuotteista vähän niin jäisi sitten valmistamatta.
Mutta katsotaan nyt, mihin se hinta sieltä menee. Sellainen kommentti tuohon, että jos maailman valuutat nyt aiotaan sieltä kultakantaan, niin kullan hinnan pitää nousta melkoisen paljon, koska se valuuttamäärä maailmassa on niin suuri. Joo. Sellainen, siinä on se nousu. Ja siis silloin kun on inflaatiota, niin periaatteessa kultahan kärsii inflaatiosta. Silloin sen arvo tavallaan siihen fiat-rahaan nähden nousee, mutta sen osto tavallaan niin säilyy, mitä on ollut alun perin. Joo. Sellaista. Mutta joo, omalla vastuulla sijoitatte kultaan, hopeeseen, mihin sitten kryptoihin haluattekin sitä laittaa, mutta hyvä pitää mielessä, että pankki ei välttämättä ole se paras paikka rahoja pitää, että ne on uhkailu monta kertaa jo, että sieltä kansalaisilta joudutaan ottaa säästöjä kaiken maailman sotaprojekteihin ja tällaisiin. Mä tuossa kuulin, että Espanjassa olisi jo rajoitettu rahannosto 3 000 euroon. Että jos sulla on siellä 100 000 säästöjä, niin 3 000 euron nosto, mä en tiedä onko se kertanosto vai kuukausinosto vai mikä se on, mutta kumminkin se on tehty todella vaikeaksi nyt sen rahan saaminen ulos sieltä pankista, ainakin Espanjassa ilmeisesti. Mä kuulin, mutta en ole sitä varmistaa, mä en muistanut sitä varmistaa. Mutta tällaisiahan ne on tehnyt siellä, sama se oli siellä Kanadassa tämän konvoi-miekkareiden aikana siellä silloin 2021, kun aloitettiin nämä koronapiikitykset, niin siellä näitä miekkaroitsijoita sitten tavallaan niin kuin kiristettiin sillä, että suljettiin sieltä niiden pankkitilejä ja saatiin sitten niitä niin kuin jäämään vähän niin kuin puille paljaille ja että tämä on tällainen yksi painostuskeino, että jäädytetään ihmisten pankkitilit, niin että tässä on kaikennäköistä tietysti on sillä mahdollista, että tapahtuu, mutta se mä oon tässä nyt sanonut viime aikoina että monelle, että siis yllättävän vähän on mitään sellaista isompaa sattunut. Että niin kuin monet näistä niin kuin Iranin sodat ja Ukrainan sotakin ja Palestiinat ja sähkökatkokset ja tällaiset tuotantoketjujen niin kuin häiriöt, niin ne on ollut kyllä aika minimaalisia. No tietysti tämä Palestiinassa siellä varmaan, tai siis siellä kuoli paljon ihmisiä Ukrainassakin, mutta sitä haluan vähätellä, mutta siis yllättävän vähällä meidät on nyt niin kuin sit kumminkin päästetty. Eli se taas niin kuin tukee sitä teoriaa, että siellä on Yhdysvalloissa hyvikset nyt puikoissa ollut jo monta vuotta. Tehnyt sitä taustatyötä ja suunnitelmia näiden uusien, nämä vanhojen järjestelmien ja vanhojen johtajien niin kuin eliminoimisessa ja uusien järjestelmien ja johtajien niin kuin, asettamiseksi sinne päättäjien penkeille. Joo. Mutta mitään, se siitä. Tuossa oli ihan tuosta kuumiitistä. Sitten oli Trumpi edelleenkin sanoi, että joo, hän voisi kyllä olla presidenttiehdokkaana vuonna 2028 ja näin. Monesti siellä vitsailee sillä, mutta monestihan sitten tämä tämmöiset vitsailut, ne on vaan semmoista ihmisten niin kuin valmistelua tähän tulevaan. Mikä se termi nyt on. Ja sitten Adam Schiff on yksi näistä isoista pahiksista siellä Kapitolilla. Häntä tutkitaan nyt tämmöisestä lainapetoksesta. Siellä on rikostutkinta meneillään ja hän varmaan tulee vähintään saamaan sakot siitä, jos ei peräti joudu tai saa niin kuin jotain ehdollista linnaa.
Sitten Epstein-keissi etenee. Siellä on nyt valtava määrä, iso porukka on haastettu kuultaviksi täällä kongressissa. Ja tässä videolla tuomari Napolitano kertoo edustajahuoneen valvontakomitean Epstein-tutkimukseen liittyvistä entisten hallituksen virkamiesten haasteista. Eli ne on haastettu sinne kuultaviksi. Tässä on se lista. Siellä on molemmat Clintonit lokakuun alussa, alkupuolella. Sitten on entinen oikeusministeri, onko tämä oikeusministeri, tämä Merrick Garland, sitten FBI:n johtaja Comey, sitten on näitä oikeusministeriön johtoa, muitakin, niiden kuulemiset alkaa tässä parin viikon päästä. James Comey alkaa tänään, se oli October 7, joo. Ja tässä on ensimmäiset on nämä 18. päivä, tai ensimmäinen kuuleminen on 18. päivä, Bill Barr, eli 10 päivän päästä, ja tämän mukaan ne kestäisi varmaan sinne lokakuun loppuun. Ja tosiaan kyse on näistä Epsteiniin liittyvistä asioista, ja että siellä on sitten tiukat paikat heillä, että mitä he uskaltaa sanoa, ja siellä ei paljon varmaan uskalleta enää valehdella, koska sitten siitä saattaa joutua syytteeseen, koska ne on valan vannoneinahan heitä kuullaan siellä. PBS Roskalafka on sulkuhanalla. Trumpi vei niiltä rahoituksen. Sieltä valtaosa porukasta lähtee käveleen ensi kuussa ja ilmeisesti tammikuussa suljetaan koko lafka. Siellähän on siis PBS Kids, tämmöinen kanava ilmeisesti heillä on, ja siellä sitten kaikennäköistä roskaa näytetään lapsille, ja heidän päitään niin kuin vähän sekoitetaan ja aivopestään näihin sairaisiin narratiiveihin, mutta ei näitä niin kuin lafkoja enää käytännössä kukaan seuraa, että se on niin kuin ihan mahtava uutinen kanssa. Ne, jotka ei sitä vielä tiennyt, niin CNN esimerkiksi, niin se on ollut yli vuoden tässä muistaakseni myynnissä, ja kukaan ei ole sitä halunnut ostaa. Ja syynä on ilmeisesti se, että ei sitä enää kukaan katso, että sen maine on mennyt ihan totaalisesti. Ja sitten tässä on muistutettu meitä siitä, että Q on vastannut tällaiseen kysymykseen, että onko näillä hyviksillä olemassa suunnitelma tämän Trumpin jälkeiselle ajalle. Ja Q on siinä vastannut, että kyllä. Sitten on tästä Texasissa, siellä Texas on aika lailla hyvisosavaltio, siellä nämä lainsäätäjät, ketkä sen takana on, tämä on nyt muu versio tästä tapahtuneesta, eli siellä haluttiin muuttaa vähän sitä niin tyyliin äänestyskarttaa ja saada sinne, oliko se 5 uutta tämmöistä äänestysaluetta, jotka on niin kuin latinoiden asuttamia pääasiassa, ja nämä latinot on jo aika isolta osaltaan niin kuin Trumpin äänestäjiä, ja siitä johtuen nämä demokraatit ne rupesivat sitten protestoimaan tätä suunnitelmaa vastaan ja lähti tämmöisellä kalliilla suihkukoneella, oliko se nyt Chicagoon, oliko se nyt, että se maksoi tyyliin $100,000, $17,000 tunti ja veronmaksajien rahoilla he sitten karkas tyyliin Chicagoon, ja ettei sitä äänestystä voitaisiin sitten järjestää, niin tämä hyviskuvernööri Abbott sitten uhkasi, että jos ette tule takaisin, niin teidät pidätetään tai teille annetaan potkut, että teidän poliitikon ura ainakin siellä Texasin kongressissa niin loppuu sitten siihen.
Joo, sitten tässä on tästä mainstream-mediasta, eli valtamediasta mukaan lukien Hollywoodista, että niiden tulot on romahtanut ihan järkyttävästi. 3/4 toimittajasta on saanut potkut ja näin päin pois. CNN ja MSNBCn yhteenlaskettu katsojamäärä on nyt viimeisen vuoden aikana pudonnut melkein puolella. Siellä on enää muutama hassu tuhat ihmistä katsoo niiden valeuutisia, ja niistäkin tietysti moni on siis heränneitä, jotka vaan haluaa katsoa, että mitä ne valehtelee, uskomatta niin kuin sanaakaan sieltä. Sekin vielä, että se itse ihmisten määrä, jotka uskoo, niin kuin ottaa sitä todesta, niin se on kyllä niin häviävän pieni. Tässä oli tuosta, että kuinka niin tämä kuvernööri sanoi, että hän määrässä Texasin, mikä toi DPS, on Department of Public Safety, että näiden julkisen terveyden osaston niin kuin poliisin, hän määräsi heidät pidättään ja palauttaa nämä kaikki, tämä käyttää tämmöistä sanaa, niin kuin, että hullut kansanedustajat takaisin sinne Texasin, mikä tämä on, eduskuntaan. Ja sitten John Solomon tässä uutisoi siitä, kuinka siellä on nyt tämmöinen suuri valamiehistö on tutkimassa, alkaa tutkia tätä 2016 vaalivilppisalaliittoa, eli tätä Spygatea, että nämä pahikset syytti tosiaan Trumpia siitä Putin-linkistä. Niin tämä tutkimus ja tämä prosessi todennäköisesti toteuttaa Floridassa, ja sehän on ihan mahtava uutinen kanssa, että se saadaan tuommoiseen niin sanottuun hyvisosavaltion, Trumpin kotiosavaltioon, sen sijaan, että se olisi siellä keskellä suota jossain Washingtonissa. Siinä oli hieno kansalaisaloite taas Paavo Väyryseltä ja kumppaneilta. Tämä on nyt toinen kerta, kun ne tämän lanseeraa. Ensimmäisellä kertaa, oliko siitä nyt 10 vuotta aikaa, niin se sai sen 60 000, melkein 60 000 kannatusta, mutta mä en tiedä, mitä siellä sitten kävi. Menikö se äänestykseen siellä eduskunnassa vai painettiinko se villasella ja hukattiin sen sinne johonkin matkalle vai. Mutta nyt katsotaan, mitä toi. Mä mietin, että voinko mä tuohon klikata. Kyllä mä varmaan voin siihen klikata ilman, että tämä sekoo. No sinne on paljon tullut lisää. Tosin on 2 päivässä tullut 200 kannattajaa käynyt allekirjoittamassa. Et ei se ihan hirveätä vauhtia sieltä etene, mutta toivotaan, että se sieltä etenee sinne eduskunnan käsittelyyn ja siellä sitten oikeasti käsitellään se kunnolla ja sitten saataisiin se kansanäänestystä, että Suomen jäsenyydestä euroalueessa. Scavino on trollannut siellä Obamaa ja Hillarya ja niiden kannattajia, seuraajia, koska Scavino tietää, mitä siellä on tulossa. Sitten tämä DOGE, Department of Government Efficiency, eli tämä niin kuin tuhlausta eliminoiva uusi viranomainen, tai se mikään uusi on, mutta viranomainen, jonka johtajana tämä Elon Muskin oli, niin siellä käytetään nyt tätä keinoälyä eliminoimaan tätä valtavaa punaista nauhaa, byrokratiaa, kaiken maailman säädöksiä, turhia säädöksiä, jotka vaan vie resursseja ja jarruttaa niitä prosesseja. Tässä sanotaan, että niiden
kohteena on nyt 100 000 tämmöistä säädöstä, joiden yhteenlaskettu niin kuin kustannus, säädökset aiheuttaa valtavia kustannuksia. Tässä on arvioitu, että ne maksaisi $3 biljoonaa vuodessa. Joo. Hyvä vähän eliminoida sieltä byrokratiaa, niin säästettyä taas valtavia määriä rahoja ja tosiaan saada näitä kaiken maailman prosesseja sitten nopeammiksi. Danska Vino TikTok laittanut sinne tiimalasin tuonne Xään. Ja niin, tässä oli sitten tämä Brain Medic on mahtavaa työtä tehnyt, jos ette hän ei ole kerinyt tutustua, niin suosittelen brainmedic.com. Niin hän on jakanut tällaista koskien näitä FBI, näitä polttokasseja, eli näillä melkein kaikilla, sanotaan, että kaikilla näillä tiedustelulaakoilla, niillä on niin tämmöistä hätätilannetta varten tällaiset kassit, jonne sitten heitetään dokumentteja ja tavaroita ja ne sitten tyyliin heitetään sitten sinne polttouuniin ja tuhotaan ne dokumentit sitten, jos tällainen tilanne tulee. Esimerkiksi joku terroritilanne, että joku haluaa vallata jonkun viranomaisten rakennuksen tai jotain tällaista, niin ettei nämä dokumentit joudu vääriin käsiin, niin sitten ne tuhotaan siinä sitten äkkiä. Ja siihen tuhoamiseen käytetään sitten just tämmöisiä burn baggeja. Et ne on nyt löytänyt siis tosiaan sieltä FBI:stä. Tämä ilmeisesti koskee sitä, että FBI:stä nämä raportoi Danska Vino ja Pash Patel, johtaja raportoi siitä muistaakseni, että sieltä oli löytynyt tällainen salainen huone. Oliko se siellä johtajan toimiston niin kuin läheltä. Ja täällä salaisessa huoneessa sitten oli ollut valtava määrä tämmöistä salaista materiaalia ja kaiken maailman tämmöisiä burn baggeja. Että ne ei sitten ilmeisesti ollut, joko ei ollut saanut niitä tuhottua, tai sitten hyvikset oli ne sinne laittanut ja sitten paljastanut sen huoneen sijainnin, että nyt nämä uudet rehelliset viranomaiset sitten löytäisi ne ja alkaisi niitä sitten tutkiin. Niin, tässä on että sieltä salaisesta huoneesta on löydetty materiaalia myöskin koskien tätä Spygatea, Venäjän huijausta. Sitten siellä on NSA:n johto on potkittu pihalle. Se on hyvä uutinen. Se on kaikilla todennäköisyydellä. Siellä on niitä pahiksia ollut vielä. Hyvä, että saadaan niitä sieltä pois. Sitten oli tästä EPAsta. Environmental Protection Agency, eli tämmöinen, mikä tämä on, ympäristönsuojeluvirasto, niin siellä ollaan nyt ilmeisesti paljastamassa tätä ilmastohuijausta ja siihen liittyviä niin kuin valeita ja projekteja, valheellisia projekteja, kaikkea tällaista. Tuossa luen. Sitten oli tämä Jukka Davidsonin mekansa.fi, viimeisin raportti, sekavaa. Tässä on kaikennäköistä sekavaa tulossa odotettavissa ja sen jälkeen sitten jonkinnäköistä rytinää. Sieltä tulee aina hyvää analyysiä Jukalta ja tiimiltä, että kannattaa käydä katsoa ja osallistua heidän toimintaansa, että saadaan porukkaa kasaan.
Trump postasi videon, toisen videon aiheena oli tällainen tapaaminen, joka muutti kaiken. Siinä videolla on muun muassa tämä Tulsi Gabbard vaatii näiden paisten syytteeseen asettamista. Sitten Tucker Carlson haastatteli, kuka tämä nainen oli. Nyt tämä nainen sitten kommentoi siinä haastattelussa, että poliisi Los Angelesissa tienaa jopa $600,000 vuodessa. Siellä on niin kuin ihan järjettömät, tai ne tienaa ihan järjettömät summat, koska ne joutuu tekemään niin valtavan määrän ylitöitä, koska siellä on niin valtava poliisipula. Ja mä onkin tuohon, että kaos ja sitten tämä poliisien rahoituksen niin kuin evääminen, sehän on nyt melkein jo niin kuin vanha uutinen, mutta silloin kun Trumpin ensimmäisen presidentin kauden aikana nämä BLM, Black Lives Matter ja Antifat ja muut sekopäät, siis maksettuja viakkaroitsijoita, niin ne vaati siellä istuun ääneen tätä poliisien rahoituksen lopettamista, koska poliisi oli niin heidän mielestään väkivaltainen ja teki huonoa työtä ja näin päin pois. Ja siis ihan järjetöntä tietenkin tajuaa jokainen, että eihän poliiseja voi tuosta vaan niin kuin, antaa kaikille potkuja, että mitä siitä seuraa. No totta kai siitä seuraa valtava kaos. Mutta joo, tuolla Kaliforniassa ilmeisesti vielä tätä on nähtävissä. Kaliforniahan on tämä ehkä pahin osavaltio Yhdysvaltojen osavaltioista, New Yorkin osavaltion kanssa varmaan, että ne pahimmat. Mutta joo, kyllä se losi sieltä kuntoon saadaan kanssa pikkuhiljaa. Trump oli Skotlannissa. Hän on sitä tuossa moneen kertaan sanonut, että Euroopassa pitää lopettaa tämä maahanmuuton tukeminen. Että se tuhoaa sekä Euroopan että nämä eri maat. Sitten mä laitoin tuossa muistutukseksi, mä olen näistä jakanut tietoa ja tuosta aiheesta löytyy tietoa sieltä totuussyövästä.fi, että menette sinne katsotaan, mä näytän teille sen, kuinka se menee. Yritän olla saamatta tätä laitetta sekaisin. Elikkä menette sinne, se on web.archive.org. Siellä tulee sitten, siellä aukeaa tällainen hakuikkuna, laitat siihen vaikka totuussuovasta.fi ja siitä entry. Nyt tulee tällainen kalenteri, täällä yläosassa on vuosilukuja. Tarkoittaa sitä, että jos täällä on tällainen musta palkki, että se sivusto on ollut toiminnassa sinä vuonna. Ja sitten täällä on kalenteri täällä alhaalla, esimerkiksi tämä on keltaisena tämä 2025 täällä, eli tämä on nyt vuoden 2025 kalenteri. Te näette täältä, että minä päivänä tämän sivuston niin kuin sisältö on tallennettu tuonne Wayback Machineille. Eli te voitte täältä kalenterista katsoa esimerkiksi 2018, katsotaan vaikka, että helmikuussa kello 6.18, mitä siellä mun sivustolla oli. Klikkaatte tuohon kellon aikaan, sieltä aukeaa sitten tämä sivusto sellaisena kuin se näkyy vuonna 2018. Tämä on tosi hyvä työkalu. Tällainen pystyy helposti katselemaan kanssa, tai selvittämään, että ketkä toimijat on niin kuin rehellisiä ollut, mitä ne on postannut aikaisemmin ja sitä kautta niin kuin just analysoimaan, että tietääkö tämä tyyppi, mistä se puhuu, vähän sen rehellisyydestä ja ymmärryksestä
Täällä mulla oli tämä ylävalikko, täällä oli uutisia, artikkeleita, eri asiantuntijoita, tietoa syövästä ravinnosta, kehon puhdistamisesta, syövän ehkäisemisestä, jopa Facebookista ja näistä. Sitten oli valetutkimista, se oli vähän aiheen vierestäkin. Silloin mä olin vähän silloin vielä niin kuin alkuvaiheessa näiden tutkimusteni kanssa, niin mulla ei ollut niin montaa näitä sivustoa silloin vielä auki, niin jouduin vähän näitä eri aiheita, tai niin kuin monia eri aiheita laittaa vähän näille kaikille sivustoille. Että otan sitä niin kuin kokonaiskuvan hahmottamista. Täältä löytyy tosiaan sitten. Täällä oli tämä videoita, tuolta löytyy ilmeisesti sitten niitä videoita tähän syöpään liittyen. Katsotaan, mitä mulla on siellä ollut. On myös tämä syöpä, niin se on, anteeksi, mä meluan täällä jalkaan. Syöpäaihe, niin se on pitkä, tai siis siellä on tosi paljon väärää tietoa, että kannattaa kaikki nämä pitää mielessä. Annetaan sen tulla se on niin painava sivu, se kestää niin kauan ladata. Joo, mutta mä oon tuohon postaukseen laittanut, että rintalivien käyttö lisää rintasyövän riskiä jopa 100-kertaiseksi. Että koska se estää näiden, mitä nämä on näitä glands, tämmöisiä erilaisia, mitä ne nyt on, noita miksi ne sanotaan, solmukkeita. No kumminkin näitä tämmöisiä patteja, mitä on niin kuin eri puolella meidän kehoa, niin niiden toimintaa ja verenkiertoa ja kaikkea tällaista, ja sitten sinne alkaa kerääntyä kuonaa ja tällaista, ja sit joskus se johtaa sitten syöpään, kun se aineiden kierto ei ole normaalia. Joo, ja tuosta syövästä lisää niin löytyy sieltä kanavalta, Telegram-kanavalta Kvantti News, niin sieltä löytyy, laitetaan sinne totuus ja sinne hakuun totuus ja enter, niin sieltä tulee sitten näitä videoita, voitte sieltä katsoa. Tai sitten vastaavasti mennä tuonne näiden videoiden tekijöiden alkuperäiselle sivustolle, ja se on se thetruthaboutcancer.com, eli totuussyövästä.com englanniksi. Sitten tässä on tuosta kuusta. Mä nyt vaan laitoin tämän muistutuksena, että Kuu on postannut Raamatun tekstejä, että siellä on Kuun porukka kyllä lukee Raamattua, on lukenut Raamattua, ja ilmeisesti uskovia ihmisiä siellä mukana on. Ja sitten on Twitterissä trendannut, pidättäkää Obama, pidättäkää Bill Gates, vapauttakaa Epstein, ilmeisesti tarkoittaa näitä kansioita ja tällaisia. Joo, porukka herää. Sitten mahtava uutinen koskien Mike Lindell, ja Mike Lindellhän on tämä MyPillow-yhtiön perustaja, miljonääri, joka lähti niin puolustamaan Trumpia sen vaalivilpin suhteen silloin 2016. Niin tietysti hänenkin puunsa sitten hyökättiin ja armottomasti. Ja hän sitten tosiaan lupasi $5 miljoonaa sille, joka osoittaisi, että hänen todisteensa niin kuin ei pidä paikkaansa. Ja siellä joku oikeustuomioistuin sitten oli sitä mieltä, että Mike Lindell hävisi sen $5 miljoonaa, että tämä joku tyyppi pystyi todistamaan sen. Mutta ilmeisesti kyse oli taas jostain aktivistituomarista, ja se sitten tietysti se
tuomio meni sinne valitusoikeuteen, ja siellä valitusoikeudessa sitten Mike Lindell, se kääntyikin 180 astetta tämä tuomio, ja sitten Mike Lindell voitti yksimielisesti sen keissin siellä valitusoikeudessa. Sehän nyt saattaa vielä jatkaa johonkin korkeimpaan oikeuteen, mutta näistä selvää, mutta ainakin hyvä oli toi tuomio. Sitten aktiivituomareista lisää. Aktiivituomarit antoi potkut Trumpin entiselle asianajajalle Alina Haballe, mutta ne saikin sitten itse kuononsa, ja tästä Habasta tuli nyt sitten New Jerseyn osavaltiosyyttäjä ilmeisesti. Ja tässä oli tuosta, kun mä puhuin siitä, että kuinka Venäjä oli auttanut Killaria voittaa vaalit, tai niin kuin halusi, että Killari voittaa vaalit, niin Venäjä muun muassa oli salannut nämä Killarin mielenterveysongelmat. Sillähän se veti tosi vahvoja lääkkeitä silloin 2016. Sanotaan, että dokumentti paljastaa vakavia terveydellisiä ongelmia, niin kuin krooninen väsymys ja sydänvaivoja. Ja salaisia tapaamisia hänellä oli ollut näiden uskonnollisten johtajien kanssa, jossa sitten Clinton lahjoi niitä lupaamalla valtavia summia rahaa, näin päin pois. Ja jopa siellä demokraattien sisällä ihmiset ei demokraattipuolueen sisällä, niin ihmiset piti häntä niin kuin Killaria epäkelpona presidentiksi ja toivoivat, että hän ei voittaisi. Sitten mahtava uutinen pervoiluun liittyen. Yhdysvaltojen olympiakomitea kielsi transsupervojen kilpailemisen naisia vastaan olympialaisissa. Hieno homma. Hulk Hogan, joka tässä menehtyi pari viikkoa sitten muistaakseni, niin Hulk Hogan sanoi, että hän elää ikuisesti Jumalan avulla. Ja hän rupesi puhumaan näistä aiheista sitten avoimesti Trumpin murhayrityksen jälkeen ja auttoi sitten omalta osaltaan tämän totuuden niin kuin leviämistä. 7 vuoden delta koskien Fediä. CNBC on uutisoinut, että Trumpi haluaa ottaa tämän Yhdysvaltojen keskuspankin haltuun. Ja samalla päivämäärällä 7 vuotta aikaisemmin, niin Q oli postannut just tästä aiheesta. Että näitä me on nähty paljon, että ne näyttää siltä, että hyvin usein niin nämä Q-porukka niin suunnittelee nämä erilaiset uutistapahtumat ja muutkin tapahtumat sillain, että ne päivämäärät on jo niin kuin ennalta määrätty ja näin päin pois. Foxin kysely 68% uskoo, että Bidenin avustajat valehtelivat hänen mielenterveydentilastaan. Se oli tuossa bannerissa siellä yhden videon alla, mä sieltä sen nappasin tuohon. Ja tässä oli vielä, me mainittiin tämä, kuinka tämä Dogen tekoälytyökalu saattaa eliminoida jopa 50% näistä pellesäädöksistä. Ja sitten lisää tuosta keskuspankkeista, niin Trump koodaa tämän keskuspankkien digivaluutan kieltämisen lakiin. Eli se tullaan nyt kieltämään, että heillä keskuspankkeilla ei saa olla tämmöistä digivaluuttaa Yhdysvalloissa. Tämä on myös ihan mahtava uutinen. Trump on neuvotellut superdealin Japanin kanssa. Tästä on jo viikko. Tässä Trump sanoo, että sieltä tänne diilin asioista Yhdysvaltoihin tulee satoja tuhansia työpaikkoja. Joo, tässä on, tämä sopimus tulee luomaan satoja tuhansia työpaikkoja. Joo. Dark Web-pervosivustoja on suljettu. Siellä oli 120 000 käyttäjää oli ollut näillä sivustoilla.
hieno homma, ja tämänkin on CBS uutisena, että kyllä ne valtamediakin näistä joskus kirjoittelee ja on alkanut kirjoitella. Mutta älkää nyt silti kauheasti ottako todesta heidän juttujaan. Dan Bongino tässä kertoo siitä, kuinka FBI tutkii ja he tulee selvittämään sen totuuden no matter what, eli tapahtuu mitä tahansa, he selvittää totuuden. Trump päihitti Euroopan tämän kauppasopimuksensa kanssa ja Naton rahoitusta saatiin vähän tasaisemmaksi. En tiedä mikä merkitys sillä sitten, jos NATO ajetaan alas, mutta ilmeisesti siinä on vain kyse siitä, että näytetään näille maille nyt, että missä se kaappi seisoo ja kuka näistä asioista nyt oikeasti päättää. Entinen demokraattipuolueen puheenjohtaja Mike Madigan sai 7,5 vuotta linnaa ja $2,5 miljoonan sakon lahjomisesta ja kiristämisestä ja petoksesta. Ja se oli Obaman aikainen puheenjohtaja. Vasen Media Matters on menossa konkurssiin. Kiitos siitä Muskille ja Trumpille, että ne on sitä luhastamassa oikeuteen ja paljastamassa niiden kepposia. Televisiosta on loppumassa propagandaohjelmat. Tässä mainitaan, nyt näyttää niin pienellä tuotteeksi, että uskalla kauheasti klikkailla, kone sekoinen. Mutta se on ilmeisesti kyse siitä, että demokraatilta on yksinkertaisesti rahat loppumassa ja ne ei enää pysty rahoittamaan aivopesua. Hieno homma. RK aikoo fiksata korvaukset näistä rokotevaurioista. Eli Yhdysvalloissa ja Suomessakin sehän on mennyt sillä tavalla, että jos ihminen on saanut jonkinnäköisen haittavaikutuksen näistä rokotteista, niin ensinnäkin se on tosi vaikea ollut saada lääkäri uskoon, että se johtuu siitä rokotteesta, koska niistä ei ole tähän mennessä saanut puhua käytännössä ollenkaan. Eli lääkärit ei ole tiennyt näistä ja ne ei ole ymmärtänyt niitä. Niin. Ja sama Yhdysvalloissa, niin nämä on monesti sitten tosiaan joko jäänyt käsittelemättä tai sitten on mennyt siihen käsittelyyn ja siellä sitten vaan niin kuin heitetty sinne mappiöihin ja voivoteltu. Ihan siis Suomessakin on monen ihmisen todistamisen kuullut, että kuinka he on yrittänyt sitä rokotevaurioista siis ennen tätä koronaa jo. He on yrittänyt siitä puhua lääkärille, mutta lääkärit ei ole suostunut niistä asioista keskustelemaan. Se on ollut sellainen salattu teema, salainen teema, kielletty teema, tabu, jopa Suomen sairaaloissa. Mutta joo, nyt nämä kaikki paljastuu. Ja lääkärit on herännyt tosi paljon ja alkanut ymmärtää tämän järjestelmän rappiotilaa. Trumpi suojelee voimakkaasti näitä erilaisia uskontoja, mukaan lukien kristinuskoa ja sitä, että sallittaisiin muun muassa ristien käyttö siis niin kuin kaulassa ja muina koruina työpaikoillakin. Texas on 7. osavaltio, joka kieltää laboratoriolihan. Hieno homma. Se on tuhon tuomittu projekti. Ei ihmiset enää mitään labralihaa halua syödä ja ei suostu semmoiseen. Q for Dummies. Sieltä käydä katsomaan tällaisen videon. Se oli varmaan ilmeisesti ensimmäinen osa. Jos haluaa ymmärtää enemmän tätä kuuta, vaikka mullakin on siellä tosiaan, mulla on se sivusto, tai oli se sivusto redpillmedia.fi. Sama juttu, laittaa sinne web.archive.org, laittaa sinne redpillmedia.fi ja sieltä kalenterista vaikka päivä ja avaa sen, niin sieltä löytyy tietoa kuusta, sieltä löytyy tietoa syövästä, rokotteista, tosi monesta aiheesta.
mä nyt annoin niitä sulkeutua, kun nyt on jo niin paljon sitä tietoa on netissä, että se on aika helppo näitä asioita jo tutkia oikeista lähteistä ja niin paljon hyviä toimijoita ja näin päin. Murkut.org, se on myös hyvä sivusto, sieltä näkee mitä tämä vaihtoehtoinen media on uutisoinut. Murkut.org. Tässä oli tästä podcastereiden niin kuin katsojamääristä. Tässä sanotaan, nämä katsojamäärät on niin häpeällisiä CNN:lle, ja CNN saa kovaa vauhtia kuonoon. Tässä esimerkiksi 4. Hetkinen, mitäs tätä nyt luetaan sitten? Tässä on kertaa 1000 Live plus SD. Niin kuin olet katsottu livenä ja tallenteena. Totaali FNC, mä tiedän mikä toi FNC on. Tuo CNN ja MSNBC, niin tämän mukaan CNN:llä olisi niin kuin päivässä vielä katsojia 358 000, ainakin tuolla on ollut niin kuin keskimäärin, MSNBC:llä 633 000. Mutta siis 358 000 katsojaa, niin te menette kattoon sitten taas, kuinka paljon Rumblessa esimerkiksi on katsojia noilla videoilla, niin se puhutaan monesti miljoonista. Ja Rumblehan on se, niin kuin se hyvisten YouTube. Sieltä löytyy tosi paljon näitä hyvistoimijoita. Trump siinä sanoi, että en ole koskaan käynyt siellä pedofiilien saarella. No homma. PayPal on nyt alkanut hyväksyä kryptoja. Sekin on hyvä uutinen. Siinä tätä aiheesta lisää. Maatut Jenkessä on pulassa. Siellä Homeland Security postasi tuollaisen videon, jossa heidän joukkonsa menee siellä hämäränäköön tämmöisten kiikareiden kanssa pimeässä. Etsii ja löytää näitä laittomia. Et ei ne sinne pimeäseenkään pääse pakoon. Ja tämä on tosiaan sisäministeriön alainen tämmöinen toimenpide. Fentanylin vastainen taistelu on nyt laitettu lakiin. Sieltä voi käydä. Mä laitoin noita kuvakaappauksia tuosta. Mulla ei nettiä ole aina käytettävissä, niin mä joudun sitten joskus, mä lataan kun mä menen sinne nettiin, mä lataan sinne tavallaan niin kuin kännykkään muistiin, sitten mä joskus parmalla ajalla käyn niitä läpi ja mulla ei siellä on nettiä, mä joudun ottaa kuvakaappauksia tällä ja siinä aina näy ne kuvat ja näin päin pois, mutta pääasia, että hyvät uutiset leviää. Ja tässä oli tämä sivusto truthbutcancer.com ja siinä oli yksi tämmöinen video, tämä on se niiden ensimmäinen osa sieltä vuodelta 2021, tämä oli. Niin kannattaa toi käydä katsoa ja sieltä noiden sivustolta löytyy lisää tai sitten sieltä mun ryhmästä Quanti News, että tänne laittaa totuus, niin tässä on totuus syöstä 2024, totuus syöstä 2021, nämä on niitä vanhempia, niin tänne kun klikkaa, niin sieltä voi ladata sen mulle koneelle tai kuunnella sen täällä, katsoa sen täällä ja näin päin pois. Joo, sitten tässä oli kans tuosta syövät, että jos epäilet, että olet sairaana tai
tai jos olet sairaana, niin immuunijärjestelmän vahvistaminen on hyvä huomioida. Tässäkin on tämä lyhyt video, minkä mä laitoin, että pasta-ateria lamaannuttaa melkein koko immuunijärjestelmän jopa useaksi tunniksi. Että just noin niin kuin hiilaripitoiset ateriat, ne lamaannuttaa immuunijärjestelmää niin kuin tosi pitkäksi aikaa ja tosi niin kuin voimakkaasti. Että kannattaa pitää mielessä, varsinkin jos on menossa johonkin ihmisten niin kuin kokouksiin tai tapaamisiin tai niin kuin lapset on päiväkodista ja jotain tällaista, niin kannattaa pitää siitä immuunijärjestelmästä huolta. Sitten oli Ratcliffe, niin tästä CIA:n johtaja on ehdottanut FBI:n ja CIA:n entisen johtajan Brennanin syyttämistä rikoksista. Sitten Barack Obamaan liittyen. Niin oli tästä, että moni on luullut, että Obama on nyt selvillä vesillä, koska siitä on nyt niin kauan kun nämä tapahtui nämä asiat. Ja sitten toinen on, että kun se on ollut presidenttinä, niin että se olisi immuuni sen takia, koska hän oli presidentti. Mutta tässä tämä Shipwreck Crew kirjoittaa, että se immuniteetti koskee näitä syytteitä, mutta se ei tarkoita, ettei tämä Osama olisi esimerkiksi osallistunut tähän salaliittoon. Ja jos tämä salaliitto jatkuu ton jälkeen, eli sitä ei ole niin kuin virallisesti ilmoitettu, että se on loppunut, tai he ei ole ilmoittanut, että he on eronnut siitä salaliitosta, niin silloin he on niin kuin käytännössä vielä osallistunut siihen salaliittoon niin kuin tyyliin tähän päivään asti, jolloin eihän Obama enää mikään presidentti ole nyt ollut moneen vuoteen, niin silloin hän on monta vuotta toiminut lainvastaisesti ei presidenttinä ollessaan. Eli häntä voidaan sitten syyttää rikoksista, nämä sen on ymmärtänyt. Tuossa oli tuosta Trumpin ja EUn kauppasopimuksesta. Patevaroitus. Ratusta sinne. Noin. Tulsi Gabbard vaatii mediaa, tai niin kuin kertoo, että media on osallistunut tähän Spygate Venäjän huijaukseen, koska he on sitä tietoa jakanut vaikka nämä niin, tai siis, että nyt kun tämä totuus on tullut ilmi, niin valtamedia ei sitä sitten kerro meille, että he yrittää nyt salata sen totuuden. Tuossa oli, että nyt tämä Trumpin CIA-pomo Ratcliffe sanoi, että hän aikoo julkistaa näitä salaisia dokumentteja tässä lähiviikkoina. Se oli Bitcoinista, se oli $122,000. Trump tässä jossain vaiheessa on jakanut kuuta, en tiedä miltä päivältä tämä on. Silloin toi kuu oli tuolla ja sitten se on joskus silloin tuo kaulassa se kuu plus ja tällainen. Ja kyllä se Trumpi sitä kuuta meidän muistaa mainostaa. FDA on sanonut, että voit ottaa ivermektiiniä, jos sinulla on COVID. Näin tulee sieltä totuus siitä ivermektiinistä. Foxilla näytetään näitä Trumpin voittoja. Trump voittaa. Siellä Trump esimerkiksi sanoi, että ei ole 3 kuukauteen, oliko se, että 3 kuukauteen nyt tullut yhtään maahanmuuttajaa sieltä rajan yli. Oliko se 3 viikkoa? No kumminkin siis.
se on niin kuin ihan nollassa nyt tällä hetkellä se laiton rajan ylitys. Ja sitten niin on vapautettu näitä panttivankeja ja Doge on säästänyt 190 miljardia. Sitten on taas joku demokraattisenaattori joutunut eroon, kun hän sai tuomion murtautumisesta. On jonkun kotiin sitten ilmeisesti murtautunut. Trump niin sanotusti potkaisi Wall Street Journalin toimittajan ulos sen lentokoneen lehdistöpuolista. Ja sitten oli raamatulauseestaan tunnettu In-N-Out-ravintolaketjun miljardööri omistaja, muuttamassa nyt pois Kaliforniasta. Hieno homma. Tomaattien kasvattaja kiittää Trumpia tariffeista. Meksikolaisten tomaattien hinta on nyt noussut sitten. Kansallinen lastensairaala lopettaa lasten sukupuolenvaihdoshoidot ja niin päin pois. Tämä pervoilu on nyt niin kuin se on niin loppumassa Yhdysvalloissa ja ympäri maailmaa. Niin, tuosta puheen ollen, niin siis täällä Norjassa, Norjassa, missä mä asun, niin siellä on siis melkein nollassa kanssa oli nyt kesällä tämä Pride-juttu. Et mä en siellä kaupungissa, missä mä asun, mä en nähnyt yhtään Pride-lippua silloin kesäkuussa. Oslossa mä en muista oliko mä siellä silloin. Mutta siis se on niin, ja porukka on saanut siitä, että niin päiväkodissakaan ei siellä enää tehty mitään Pride-juttuja ja tällainen. Et Norjassa niin ollaan aika hereillä sen teeman suhteen. Kun taas mä huomasin, että Suomessa, täällä olin kirjastossa Muksujen kanssa tuossa, ja siellä oli näitä lippuja ja helmitauluja, oli niin kuin, siinä oli kaikki vielä sen niin kuin pahemman Pride-lipun värit, jossa ne kaikki niin kuin pedofiilit ja kaikki muuten mä viittin niitä sanoa niitä kaikkia pervoilulajeja tässä, niin ne värit oli siellä, että ihan siis lapsille, niin kuin, lapsia aivopestää niin kuin niihin väreihin, eli tottuun siihen, että ne värit on siinä. Ja sitten tietysti lapsi yhdistää se. Kato, äiti, tuossa on noi värit, oli samat kuin siinä helmitaulussa ja näin päin pois. Niin onhan toi nyt ihan selvää niin kuin lasten pään sekoittamista taas. Niin sitä Suomessa kyllä harrastetaan vielä. Ja Ruotsissakin. Ruotsissa mä tulin tuossa yhdessä vaiheessa niin Göteborgin kautta, niin Göteborgin keskustassa, niin siellä oli tosin, se oli Pride-viikko, niin siellä oli ihan joka puolella oli niitä lippuja. Aivan joka puolella. Jokaisen bussin katolla oli, jokaisen raitsikan katolla oli, ja niitä oli niin joka puolella Göteborgissa. Kyllä se on niin kuin Ruotsi ja Suomi menee vielä jälkijunassa. Et siihen pitäisi saada kyllä nyt muutosta, että voisitte myös sen suhteen niin kuin sit aktivoituu ja kaivaa vähän sitä tietoa ja valistaa porukkaa ja valittaa siitä, että eihän nyt ole enää mikään Pride-kuukausi, vaikka sillä vaan, että ei nyt ole enää mikään Pride-kuukausi, että vetäkäs nyt se lippu alas sieltä Salosta ja tyyliin tällainen, että hetkinen, haluatteko te, niin kuin, että maailmassa ei ole enää lapsia ollenkaan, koska siihen se johtaa, jos me kaikki on tyyliin tällaisia, ei enää olla niin kuin heteroja, niin mistä ne lapset tulee sitten? Niin. No laboratoriosta, Mutta joo, hyvä uutinen. Norjassa se meni ohi jo, että kyllä se kohta Suomessakin ihmiset sitten hiffaa sen. Obamasta oli siellä. Ja AG Bondi paljastaa New Yorkin sekoiluja. Fedistä ja näin päin pois. No, eiköhän tämä nyt ole tästä tällä kertaa, niin katsotaan taas sitten joku toinen kerta lisää, ja en voi yhtään tiedä, että missä vaiheessa. Mulla on niin kuin sanottu, että kesällä varsinkin niin nettiyhteydet on tosi kiven alla, mutta mä yritän näitä livejä kumminkin tehdä. Mutta kiitos kaikille. Muistakaa peukuttaa ja jakaa näitä videoita. Mä laitan tämän ainakin
Rumbleen, Kansantubeen ja sitten tietysti tänne Telegramiin. Mä en ole ihan varma, laitaks mä tätä YouTubea. Kyllä mä varmaan sen laitan, mutta katsotaan, mitä tässä nyt tuli käytettyä kaikennäköisiä ilmaisuja, josta varmaan toi YouTube ei tykkää, mutta se on sitten voi mennä YouTubelle. Että ei mua paljon kiinnosta, mistä ne tykkää. Joo, sitten tämä Bonotos mua valisti, että Tampereella on Fixit-kokous pääkirjaston Metsossa 23.9. Että sinne tervetuloa kaikki. Mistä tästä löytyy lisätietoa tästä, että mihin aikaan se on ja sellaista? Sitä on jo julkaistu tuolla jossain YouTube-videolla. Joo. Ja varmaan siitä tulee sitten niin tuonne johonkin Facebookiin, mutta ainakin Juha Korhonen siitä on maininnut. Joo. No ne varmaan eri kanaville laitatte sinne fixit, niin kyllä sieltä varmaan sitten tulee. 23.9. on Tampereella jo kokous. Se on Finexit-niminen nettisivusto, mikä niillä on. Joo, finexit.fi ilmeisesti. Mutta sellaista. No, kiitos kaikille läsnä olleille ja jakakaa näitä videoita ja meillä ei ole mitään hätää, että kyllä totuus tulee sieltä kovaa vauhtia esiin ja kohta ollaan siellä paljon paremmassa maailmassa. Te voitte jäädä sinne, jotka olette siellä, jääkää sinne linjoille vielä, mä vaan katkaisin tämän lähetyksen tähän, niin voidaan keskustella vielä näistä asioista sitten täällä. Okei, semmoista. Moi moi! Joo, niillä on varmaan aika olematon